So I asked for some recommendations for videos about the Finnish military to watch, and someone recommended this one. It's called The Legacy of Our Veterans, Veteraaninen Perinto. So yeah, interested to see this. I've enjoyed watching a lot of different videos about the Finnish military, and yeah, always think it's good to pay respect to the veterans, of course, of any military, putting their life in danger, putting their life on the line for a country, for the country's freedom. So a lot of respect for any veteran. Let's check this one out. Tell me if you know any Finnish veterans. Tell me what you think about this, and let's watch. Hiihto ja jalkapallo oli minun harrastuksia. Hiihtäminen oli harrastus, mutta jalkapalloa minä kyllä kuvittelin, että kun joku maksaisi palkkaa, minä jäisin vaan pelaamaan jalkapalloa. Semmoinen oli tämä nuoruusaika. Perheemme joutui jättämään kotimme kaksi kertaa vuonna 1940 ja 1944. Ei naapurin suuri isäntä ottanut huomioon meidän pitkää omistusoikeuttamme. Sota alkoi marraskuun viimeisenä päivänä. Olin kotona isän apuna kotitöissä. Kuulimme keskellä päivää kovan rysäyksen. Suomalaiset hävittäjäkoneet olivat pudottaneet venäläisen pommikoneen, joka aiheutti rysähdyksen. Sota oli alkanut. Kun Suomen armeija tappeli 39-40 ja sitten 41-45. Tarkoituksena oli puolustaa vapaata yhteiskuntaa. Se, millä talvisota selvittiin ja jatkokin sota, ei annettu periksi. Kun talvisota alkoi, niin kaikki kutsuttiin rintamalle. Mä jäin yksinään painamaan yöllä lehtiä ja päivällä tekemään muita painotöitä. Lehti ei ilmesty, jos minä en ole painamassa. Niin mä sain siinä toistaiseksi lykkätä, mutta ei se kestänyt, kun ilmoitettiin, että maaliskuussa tulee lähtö. Ja niin se tulikin, mutta niitä oli myöskin rauha 13. päivä maaliskuuta. Siitä lähti minun sitten varusmiesaikana. Aloin kaksi vaan. Ja se sotilasvala kyllä jäi niin mieleen, koska tiedettiin, että kohta joudutaan rintamalle. Se oli totinen paikka, se lupaus. Meidän sotiemme veteraanithan syntyivät semmoiseen aikaan, että meidän nuoruus kului sodissamme talvisodasta lähtien. Minä en henkilökohtaisesti mikään sankari ole ollut koskaan, enkä ole sankaritekoja tehnyt, mutta olen aina täyttänyt ne tehtävät, mitä on annettu ja tehnyt, mitä on käsketty. Arkipäivä sodassa ei ole mitään juhlaparaatia ja rintamalla olo ei ole mitään ihannetta. Se on arkipäiväistä työtä. Vartiopalvelua, vuoron perään, kuraa, vettä, muta, korsut ja olosuhteet, majoitusolosuhteet, rottia, hiiriä, luteita, täitä. Ja näiden keskellä siellä eletään ja ollaan. Sinne tuli eräänä päivänä 20 venäläisen partiosaareen.
kaksi heistä jäi kaatuneena sinne saareen. Ja mulla oli sellainen tunne, että minä olin osunut toiseen. Seuraavana aamuna täytin 18 vuotta ja meni kaverini kanssa tämän vainajan luokse. Otin häneltä syntymäpäivän lahjakseni kaasunaamarilaukun. Ja kun lähdin pois, niin olin sanonut, häntäkin saattoi jäädä joku kaipaamaan. Vihollinenkin muuttui ihmiseksi. Mm. Wow, that's heartbreaking, man. That's why, for me, like, I got family who were in the British military. So I've always got a lot of respect for soldiers and people who were part of the military. And you hear them talk about that, the conditions, like, so grim and so difficult. Mentions the age, 17 years old, and potentially taking someone's life away. You need to live with that for the rest of your life. It's so difficult, man. That's why I feel like sometimes when people don't give the respect to veterans and soldiers that they deserve, I feel quite sad and quite upset about it. But you can really hear from the people here, man, the grim realities of war. No siihen perustettiin tosiaan sitten se PST-joukkue. Se oli harvinaista siihen aikaan, että rajajoukolla oli panssaritorjuntaa. Sitten vähästä ennen syväriltä lähtöä, niin tuli tuota nämä panssarikauhut ja nyrkit. Ja minä jouduin sitten Aunuksen ryhmästä sellaiselle pikakurssille. Ja no sitten syväriltä kun lähdettiin, niin sitten minun ase oli se panssarikauhu. Ei päässyt virrottautumaan olosuhteista, missä oltiin. Että piti tietyissä paikoissa olla varuillaan siitä, ettei vaan naapuri saatu näkemään, että se ampui kovilla perään. Se ei ymmärtänyt ollenkaan leikkiä, vaikka oltaisiin oltu mitenkään niiden kanssa. Me oltiin se naamioitu hyvästi meidän asema. Ja joku aika meni siitä ja ne kuului kolinat sieltä. Ja ne rupesi jyrräämään kolisemaan telaketut siellä. Ja kauhulla on se kantama ampumamatka oli 150 metriä. Ja kaveri lataajani sanoi, joko se 150 lähestyä ammu, mutta minä ajattelin, että en riskeera, kun se oli, siellä oli raketilla sellainen kaareva lentorata. Se, jos ei se ensimmäinen sattunut, niin se oli silloin selvä. Toinen siinä oli kysymyksessä. Laskin vissiin sinne 8-90 metriä suunnilleen. Panin raketin menemään ja se sattui tykkitorniin ja rungon väliin. Ja vähän ajan päästä leahti tulleen. Tuli vaan siinä kaikessa karmeudessaan mieleen, että kenenkään poikia tuolla on sisällä. Vaikka sota-aika ei sellaisia ajatuksia saisi tulla. Kids man, so young. Meidän kulttuuriin kuului, että kaveria ei jätetty silloinkaan, jos hän jäi haavoittuneena kentälle tai jopa kuolleena, niin pyrittiin tuomaan omien puolelle ja vainajat kotimultiin. Ja silloin sodan aikana se oli todellakin sananmukaisesti kaveria ei jätetä, ei missään olosuhteessa. Sen jollakin tavalla tunsi silloin, kun Sirpalle oli käynyt tuossa kintussa ja pötkötti siellä sammalikossa, kun se jalka ei kantanut. Tiesi, että kaverit on likellä ja ne jäljepouvat sieltä pois. Tämä on semmoinen toinen asia, joka minusta on veteraanien perintö siviilielämästä taikka poliittisista asenteista huolimatta, niin se veljeys kesti loppuun asti. Se ainakin meille karjalaisille nuorille oli niin itsestään selvä asia, että sitä ei edes harkittu.
se kuului kunniatehtäväksemme. Nyt ovat uhkat toisenlaisia. Ne ovat kansamme sisäisiä erimielisyyksiä. Ne ovat ulkopoliittisia uhkia. Mutta niitä vastaan molempia tarvitaan yksimielistä kansaa. Se talvisodan henki, mikä oli, niin silloinkin kansa oli silloin todella kahtia jakautunut, mutta vaaranuhatessa silloin syntyi se tahto puolustaa maata säilymään itsenäisenä, ja silloin muuttui oikeastaan monet asiat yhteisiksi, ennen kaikkea isänmaan puolustaminen. Isänmaa koti olivat vaarassa, niin se loi sitä yhteishenkeä, ja minä uskon, että kyllä Suomessa sitä yhteishenkeä löytyy vieläkin hädän hetkellä, vain suomalaiset on semmoisia, että kun on oikein hyvinvointi, niin silloin ei oikein pärjätä, vielä vaadittaisiin enemmän. Mutta toden tulle, niin minä uskon, että kyllä sitä yhteishenkeä sitten löytyy. Katsoo näitä nuoria, kyllä nykynuoret pärjää siinä, missä entisetkin nuoret. Kyllä voi luottaa nuorille vaan tulevaisuuden ja itsenäisyyden säilyttämisen. Ja se on kaikkein suurin asia, että jos ei meillä ole itsenäisyyttä, niin ei meillä ole mitään. Wow, that's somber, but it's like great to pay respect to them. I mean, hearing from those soldiers themselves, that's a privilege. I mean, going back to like the Winter War for the example, like the Russian leader, the Soviets, Stalin, just making that decision that they want more power, they want more land, and go invading Finland and making these people have to suffer all this. It's just so sad, and we see it in every war, like in these leaders of all these different countries making these decisions and causing just pain for thousands, tens of thousands, millions of people. Just horrible, man. So, but it's great to know that Finland has such a strong military and just that like strong spirit. I really respect it a lot. And yeah, tell me what you think about this. Thanks.